Olkoon muuten ei vasta uudelleen tässä maailmassa. Olisiko se niin just? Manikosken lauha. Vai jos se juoksis sitten muualta. Ollut. Tuo häki. Tähän meillä ei tankaan pitäisi enää mitään olla. We are dealing with teeth beats. Tässä tuotu ääntä, mikä tää tuu. Coben sends his regards. Hey, just hang on a second. Stop! Oh, you asshole. I'm MI6. Three years, deep cover, and you just fucking wasted it! What's your activation key? 757 Bravo Victor 9, Oscar 98. For fuck's sakes, I think you broke it. Graham, did you get that? Got it, Sam. All right. Who's pulling your strings? CIA. It's an outdated clearance. Get me a retinal scan. I want to talk to the man in charge. Come on. Let's go. You're talking to him. What the hell are you doing? His name is Jadid Hydos. He was MI6, not anymore. He was burned 5 years ago when they made him as a double agent. No more games, Jadid. Blacklist. Talk. Oh, you goddamn Americans. Always playing cowboy. Quit stalling. You're too late. Sam? They're sending a large data transfer from the compound above you. What are you planning? Oh, we're past planning. We're on to execution. No. It's the time. If you're here, mate, I'm already dead. Oh, shit. What the hell just happened, Sam? He shot himself. Holy shit. The data is outgoing from a communications hub in the upper village. Look for a large satellite array. Vaikka se nyt ammuttiin minun pyssystä, en minä en ainakaan tehnyt sitä. The road up that mountain is heavily guarded. What's our plan of attack, Sam? I'll climb from here. Get the chopper prepped for extraction and standby. I'm on it. Sam, I've got the CO at Site Delta online. Paladin, this is Gridiron Actual, over. Gridiron, this is Paladin. Give me a sit rep, over. Our AO is flooded with contacts, foot mobiles, and Victors. I'm taking ground fire as we speak, break. Fortification of coordinated counterattacks. Our boys stirred up a real shitstorm, over. You think they knew we were gonna hit them? Over. Affirmative. Don't worry, we'll give them hell. Gridiron out. Above you.
Katsotaanko tuo ei ampuu? Mä tunnettisin oikein huonosti. Miks toi vaatus on nyt järjessä? He's breathing. Oh. Sam, I'm seeing movement above you.
Sam, I'm seeing movement above you. Above you.
Mutta tätä löytyy taas vähän enemmän. Tänne. Tänne. Tätä kiehtä tässä vaiheessa. I'm under the bridge leading to the village. Sam, I'm seeing movement above you. Yksi nyt tästä.
Assault formation! We are going in! Like the engineers dug out escape tunnels, shield their movements from flyovers. Roger that. I'm seeing evidence of excavation everywhere. Kohta joudutaan lopettamaan, ellei tänne pääty. Onko tunne, että tässä on vielä? I'm tracking that data transfer. It's ongoing, and it's coming from the sector the militants roped off as their compound. Just tätä meinasin. Tänne kunnossa liikkiä, mutta vielä ei. Katsotaan nyt vähän, että millä tämä paikka on. Aha. I'm tracking that data transfer. It's ongoing, and it's coming from the sector the militants roped off as their compound. Just there. Ehkä vähän helppi reitti. Mulla on kaattuneekin. Et näe mitään. Kyllä. Olen vittu samaa mieltä. Tracking that data transfer. It's ongoing, and it's coming from the sector the militants roped off as their compound. Vittu. Mitä se ette? Mikä? Mulla on joku pakko mieleen, kun mä haluun tota coverin mennä tässä Tommy Spacesta. En tiedä miksi.
olisiko tää tässä? Any update on the teams from the other sites? No. Likely they've blacked out communications for the duration of the op. Onks tää vielä jotain? Man, this place is big. Engineers must have sent the local villagers packing a long time ago. You think any of these guys were in on Blacklist Zero? I didn't hear Farsi and Guam. Engineers are borderless. Could have been anyone here. Sam, there's only a few hostiles out there. Looks like the rest fell back to a defensive position. So they're guarding something. Which means I'm getting close. Yeah. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tästä nyt kertaan. نگران نباش آمدم. بهتره که آماده باشی. بعدم باهات هماهنگ میکنم. Tota. No kaveri tuossa vieressä. Kaveri tulee tänne. Otetaan nyt päästä tänne. Niin pitkälle ei oltais päässyt, että ei kyllä kehtoa. Ei oo keskenkään jättää. I'm right on top of the communications hub. Charlie, data's still coming out of there. Still streaming. It's got some crazy ass encryption going on. It'll take me at least 5-10 minutes to know what they're sending out. We can't wait. This is it, Briggs. Get the chopper off the ground. On my way. Just a few minutes out. Yo. Tuon Fisherin seikkailut tätä asiaa tässä. Ja
Eikä siinä. Mä koitan jatkaa näitä videoita. Nyt tässä ehkä vähän aktiivisemmin taas tekemään. Kun koulua siitä tälleen, niin on silleen järjestyksessä ainakin, että se ei kelpaa tekosyyksi. Myöskään koulua vähän päälle painanut ja ei ole sitten toisaalta motivaatiokaan ollut tehdä näitä, niin ei ole tullut tehtyä. Mutta eikä siinä. Kiitos, että katsoitte. Laittakaa kommenttia ja vaikka dislike, jos ette tykännyt, piditte ja tälleen näin. Meitsi oli Farplayeri. Minä kiittää ja kuittaa tästä kohtaa seurastanne. Ja me jatkamme tästä ensi kerralla. Toivon mukaan nyt mahdollisimman pian totta kai, että saattaisi joskus tääkin peli läpi pelattua. Mutta eikö siinä. Meitsi lähtee nyt nukkuun ja toteaa, että hyvää yötä. Tuonne title screeni. Hmm.